Well, hi everyone, and meet the toughest bus driver in Helsinki, Gleb Simanov. This man was just fired from his job for allegedly racist and inappropriate behavior. And Gleb had talked about the issue of a lot of Somali kids trying to cheat the bus drivers by whatever means they can come up with to ride the buses for free. And he wasn't believed when he talked about that. So he decided to get some evidence. And he recorded a lot of Somali kids, maybe 4 or 5 of them, trying to cheat him during one day. And whereas these unsubstantiated claims of Somali kids riding buses for free can get you labeled racist, substantiated claims for it, showing evidence, is absolutely goddamn sure to get you labeled racist. So he lost his job. And of course, they say that he's racist because he talks about this issue with Somalis, that they do this so much more often than other people, and they are more troublesome when they try to ride the buses for free, because sometimes Finnish people do that too, but they don't usually stick around to bicker with the bus driver. Once the bus driver tells them, okay, you don't have a valid ticket, get out of here, they leave. But the Somalis aren't like that. And of course, Gleb is no racist, because he has a pretty interesting history when it comes to kicking people off buses if they don't have a valid ticket. He, for example, had thrown a 9-year-old white girl out of the bus because she didn't have a valid ticket. So no, he's not racist, he's simply, let's say, meticulous. Like, of course he could be more flexible, but he takes his job very seriously. And the demand that he should make sure that all passengers do have valid tickets. So think about the message the bus company Nobina is sending with the firing of this man. So basically they are telling that there's nothing these bus drivers should do about the problem. The taxpayers, of course, end up picking up the bill for these people riding buses for free, because the bus business is heavily subsidized by the city. So city taxpayers will end up paying for those tickets anyway. And from now on, every Somali can just go, fucker, do you want to get fired? If a bus driver dares to ask them for a ticket. So now it's much easier for the Somalis to just ride for free in Helsinki. So here's the material Gleb got fired for posting online. Älä valehtele. Nyt kännykkä sammuu nyt sen jälkeen, kun sä enää... Näytä mulle lippu. Nyt se sammuu. Joo, nyt sammuu. Joo, okei. Selvä. Ei, kuule, et sinä tule tänne bussiin. Mä sanon joo, sulla on väärä lippu. Kyllä tää on video siitä, että sä valehtelet. Näytä mulle se lippu. Näytä sinä lippu. Näytä se lippu. Tää on julkinen paikka. Mä voin kuvata tätä tilannetta, koska te valehtelette. Mä pyydän teitä poistumaan. Te voitte ottaa, koska teillä ei ole lippuja, ymmärrättekö? Te otatte kuvakaappauksen jostain lipusta ja te valehtelette Allahista ja kaikesta täällä. Mä en ymmärrä minkä takia. Ei kuule, ei teille maksaa mitään, te menette ulos. Te maksatte seuraavalle bussilla. Että. Mä haluan, että te menette ulos. Mä sanon jo monta kertaa, menkää ulos. Te tuutte ilman lippua tänne, nyt te tulitte ilman lippua, nyt te väitätte, että te haluatte maksaa. Äsken sä valehtelit, että sulla on lippu. Sun kännykkä ei sammunut, älä valehtele. Näytäpä mulle se puhelin. Anna mun puhelin, mä katson. Anna mulle puhelin, mä pistän sen päälle. Katsotaan, onko se sammunut vai ei. Mä sanoin, että mene ulos, ymmärrätkö suomen kieltä? Molemmat. Totta kai mä voin soittaa kytät. Eli soitetaan poliisit tästä. Selvä. Totta kai mä haluan kuvata tommosia epärehellisiä ihmisiä, jotka ei voi maksaa omasta lipusta. Tytöt tulee, he on ottanut valokuvan omasta lipusta puhelimeen. Ja sitten näyttää sitä mulle täällä. Ja ei voi lähteä ulos useasta kehotuksesta huolimatta.
Että tää on niin arkipäiväistä toimintaa, että Herttoni vie menee metroasemaan, mutta emme mikään rantaan meitä. Se, ettei voi 2 ihmistä mennä sillä yhdellä lipulla, että... Joo, no missä sun lippu on? Missä sun lippu on? Se on siinä sen toisen kaverin kädessä. Sä et voi samalla lipulla 2 ihmistä matkustaa. Puhelin on sammunut vai? Puhelin on sammunut. Eli nyt kun sä tulet bussiin, niin nyt on akku loppunut. Että... Ja nyt kun sä menet bussista ulos, niin sit on taas akkua vai? Se on loppunut. Joo, eli nyt se on loppunut, kun sä tulit tähän bussiin vai? Akku solpaa. Niin, nyt kun sä tulet bussiin, niin nyt on akku loppunut. Että... Ja sit kun sä menet bussista ulos, niin sit on taas akkua. Mä en usko sua, että sä menet 2 pysäkkiä, mutta kuule, sun täytyy olla lippu ja hänellä täytyy olla lippu, jos hän tulee. Tää ei ole mikään vapaa matkustusbussi, että ihan täytyy olla liput, niin kuin kaikilla muilla suomalaisillakin.